Kiitos kauniista viinin valssista. Se on sen verran hengästyttävää, että yleensä harjoituksissa sitä tanssitaan ensimmäiseksi, että lihakset lämpenee ja on vähän notkeampi olo, varsinkin meidän senioriharjoituksissa. Mutta seuraavaksi otetaan paikkoja foxtrottia varten. Ja onneksi se on sellaista rauhallista liitelyä, paitsi että ei todellakaan. Siihen tarvitsee tehdä kovin paljon töitä. Mutta otetaan foxtrottia. Olkaa hyvä. The way you sip your tea, the memory of all that. Oh no, they can't take that away from me. The way you smile, just a beat. The way we dance till three. The way you grab my dream. Quickstepin pyörteisiin. Otetaan quicksteppiä. Olkaa hyvä.